Tänä päivänä toisen valtion yhteiskunnan vaikka lamauttaminen tai sen, sen päätöksenteon käytännössä estäminen, huomattava vaikeuttaminen on, on paljon aiempaa, helpompaa ja ikävä sanoa, että myöskin äh, tota, kustannustehokkaampaa. Eli, eli näiden välineiden avulla, niin se on, se, sehän on vain napin painalluksista kiinni. Ei tarvitse mobilisoida mitään isoa iso armeijaa eikä tarvitse tota, ottaa itse äh, vastaavia riskejä. Terve, terve kaikki Fyttycastin kuuntelijat ja katsojat. Tervetuloa takaisin Fyttycastin pariin. Mun nimi on Viljan van der ja tässä vieressä Viisa Krautio. Tässä mä olen. Ja hei, Tänään ennen kuin ideen. hypätään jakson aiheeseen, niin jos olette audiokuuntelijoita, niin ottakaa kanava tilaukseen. Ja, ja tota, jos olette YouTubessa, niin samalla tavalla ottakaa tilaukseen ja laittakaa peukku videolle, niin tuette tämän podcastin jatkuvaa kasvua. Kiitos paljon avusta. Just näin. Tässä jaksossa meillä on vieraana Kato, jos mä oikein. Euroopan hybridijuhkien torjunnan osaamiskeskuksen johtaja, Teija Tiilikainen. Ihan oikein meni. Nice. tällä kertaa mm. meni. Tervetuloa Futukästiin. Kiitos. Haluatko antaa lyhyen intron itsestäsi tässä? Mikä on sun tausta ja miten sä päädyit tämän kyseisen osaamiskeskuksen johtajaksi? oon tutkijataustana niin, mä olen kansainvälisen politiikan, Euroopan integraation tutkija. Mä olin pitkän pätkän ulkopoliittisen instituutin johtajana ja sitten kun se pätkä päättyi syksyllä 2019, niin sitten katsoin, yritin etsiä uusia haasteita ja tällainen haaste tuli vastaan. Kysymyksessä on siis Helsingissä toimiva, mutta kansainvälinen, voi sanoa näin, että turvallisuuspoliittinen osaamiskeskus. Sillä on vähän erityinen asiantuntemusalue ja siitä varmaan puhutaan tässä. Tässä sitten enemmän, mutta, mutta siinä mä pystyn sitten tai tässä työssä käyttämään sitä vanhaa taustaa. Ennen kuin mennään siihen itse aiheeseen, minulla olisi mielenkiintoinen kysymys tota, sun tutkinnosta tai ylipäätään tästä integraatiojutusta, koska sä kirjoitit kuulemma tutkinnon tota, tämmöstä, niin suomalaisesta poliittista ilmapiiristä suhteessa Eurooppaan. Mm -hmm. No olisi ylipäätään kiinnostava tietää, että minkälainen se oli silloin tai että mitä tämä sun niin kuin, tutkijalma silloin käsitteli ja missä, missä, tilanteessa Suomi oli suhteessa Eurooppaan? No mun tota, mä ihmettelin sitä, että kuinka se voi olla, kun me 90-luvulla pohdittiin, että kannattaisiko Euroopan unioniin liittyä vai ei, niin me lähestyttiin sitä asiaa jotenkin mun mielestä vähän oudolla tulokulmalla, että kuinka se vaikuttaisi meidän valtiolliseen suvereniteettiin. Ja äh, sitten kun mä olin opiskellut sitä integraatioprojektia, niin olin tullut siihen tulokseen, että sen tarkoituksena nimenomaan on äh, kaventaa suvereniteettia siten, että valtio ei pääse käyttämään sellaisia äär, äärimmäisiä keinoja, niin kuin toisen maailmansodan aikana oli tavaksi tullut, eli nimenomaan äh, sitoa äh, integraation – osallistujamaat yhteiseen päätöksentekoon siten, että sotia ei enää, enää eteen tuu. Mä sitten ei, en keksi nyt itse, vaan, vaan tota, perehdyin semmoisen tutkimuksen, joka käsitteli poliittisia kulttuureita ja, ja sitä, että miten katolisen Euroopan vaikutus, vaikutuksen alla eläneet kulttuurit, miten niiden on niin paljon helpompi mieltää Eurooppa myöskin tällaisena, tällaisena poliittisena yhteisönä. Eli, eli eihän eteläisessä Euroopassa Kavahdetaan liittovaltiokäsitettä niin täällä Pohjoisessa, jossa se on tämmöinen lyömäase. Eli, eli samassa hankkeessa ollaan mukana, mutta kuitenkin nähdään aika tavalla sitten sen ö, integraatiohankkeen niin tavoitteet ja, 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 tota, ja, ja myöskin ne pelot, mitä siihen liitetään niin eri tavalla. Miksi ne on niin erilaisia? Liittyykö se jotenkin sotaan tai Suomen itse vahvaan itsenäisyyden? Tota... Me ollaan protestanttisen kulttuurin kasvatti. Me ollaan totuttu näkemään valtio hyvin keskeisenä. Me ollaan valtion alamaisia täällä ja, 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 ja tota, hyi hy sitä, joka valtiota jotenkin yrittää ahdistella eteläisessä Euroopassa. Valtio on yksi monista tällaisista poliittisista samaistumiskohteista. Siellä on vahvoja alueellisia identiteettejä, myöskin ylirajojen käyviä, alueelli, ylikäyviä alueellisia identiteettejä. Perhe on, on vahva ö, yksikkö. Eli, eli tota, voi sanoa näin, että yhteisessä eurooppalaisessa projektissa on aika moninaisia poliittisia kulttuureja mukana. Niitä sitten yhteen sovitellaan siten, että saataisiin yhteistä politiikkaa aikaiseksi. Ja nähdäänhän me nyt Viime aikojen keskusteluissa vaikka tästä, tästä tota elpymis, elvy, elpymispaketista koronapandemian aikaan rakennetusta, niin siihen liittyvät nämä kulttuuriset erot. Että se, mikä toisissa joissakin maissa otetaan kiitoksella vastaan riippumatta siitä, mikä sen oman maan rooli siinä saajana tai maksajana on, niin, niin, niin tota, toisella puolella Eurooppaa sit pidetään niinku liian pitkälle menevänä, automaattisena tukivälineenä. Mielenkiintoista. Mm. Kyllä. Tota, mutta jos mennään tähän ää, aiheeseen vähän tarkemmin, niin ehkä voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, mitä tämä mitä osaamiskeskus tekee ja mikä sen rooli on. Se on Euroopan laajuinen, niin, niin mitä kaikkea mm -hmm. se, se käsittelee ja tekee? Tämän osaamiskeskuksen taustana on, on luoda asiantuntemusta ja, ja tota yhteistyötä kansainvälisessä politiikassa esille tulleen, ei uuden, mutta, mutta sanotaan, että viime aikoina kiivaasti pintaan nousseen uudenlaisen, ö, vähän uuden näköisen ö, epämukavan vaikuttamisilmiön kohdalla, ja sitä me nimitetään hybridiuhiksi. Jos, jos kansainvälisen politiikan oppikirjassa sanotaan, että valtiot voi ö, käyttää valtaa ö, toisiaan kohtaan taloudellisin välineen, diplomaattisiin välineen, poliittisiin välineen ja sitten ääritapauksessa sotilaallisiin välineen, niin tämä hybridivaikuttaminen ei oikein noudatakaan tätä oppikirjan mukaista käsikirjoitusta, vaan, vaan yhtäkkiä huomataan, että meihin on va meidän vaaleihin tai, tai jonkun öö, läntisen järjestelmän, läntisen demokratian vaaleihin on vaikutettu ikään kuin sisältäpäin, mutta, mutta sitten kuitenkin, että se viimekätinen taho on ollut toinen valtio. Öö, me ollaan aika tietoisiksi tullut tultu tästä disinformaatioelementistä, joissa jos kaiken näköisiä tarinoita kehitellään esimerkiksi läntisten demokratioiden toimintakyvystä. Eli nyt tullaankin semmoiseen välimaastoon, missä ulkoinen ja sisäinen sekoittuu ja, ja sotilaalliset ja ei-sotilaalliset keinot sekoittuu ja sitten tämä muuttunut informaatioympäristö tarjoaa välineet, että se on niin aika monen villi, villimeno. Itse kullakin pitää tuota pitää sitten vahtia siitä, että mitä tapahtuu ja kuka kenenkin vaikuttaa. Eli tämä hybridi-ilmiö on, on viimeisten kymmenen vuoden aikana esille noussut ja sen vuoksi Euroopan unioni ja NATO vuonna 2016 katsoivat, että nyt on aika ryhtyä, ryhtyä luomaan sellaista asiantuntemusta tämän ilmiön varalle, kuinka, kuinka näitä välineitä käytetään, ketkä niitä käyttää ja miten siltä voidaan suojautua. Se sitten, että osaamiskeskus päätettiin perustaa Helsinkiin, niin, niin oli, oli, tota, oli varmaan monen tekijän sattuma, mutta ei vähiten sen, että suomalaiset neuvotteli itselleen tällaisen kansainvälisen keskuksen. Ja meillä on täällä Helsingissä nyt toimisto, joka ei ole kauhean suuri, mutta sen verkostot ö, on, on suuret. Eli jäseninä on, on 29 EU, EU ja tai NATO-maata. Ja, ja näiden ö, alan virkamieskunnan kanssa myöskin tutki, tutkijoiden kanssa näistä maista niin me tehdään tätä työtä eli me rakennetaan osaamista vähän niin kuin, vähän, niin kuin tämmö, vähän osittain tutkimusta mutta mutta, tota, mutta myöskin sitten muuta muunlaista hy, osaamista. Onko Suomessa mitään valtaa? ja mitä tulee hybridiuhkien tutkimiseen. Mm. Onko se jotenkin tutumpi konsepti täällä kuin muualla, josta tiedetään enemmän? Ainakin mä seuraan tota kansainvälistä mediaa sen verran, että, että on huomannut, että esim. USAssa ainakin tällä niin populaarikeskustelussa, niin hybridiuhat on jotenkin tullut vähän niin kuin yllätyksenä, kun taas täällä tuntuu siitä, että on puhuttu vähän kauemmin niistä jo, että, että, että totta kai tämmöistä tapahtuu. Me ollaan su pieni maa suuremman naapurissa ja me ollaan totuttu, meillä hybridi ehkä ö uhat on kulkeneet tai hybridiuhkien uhkia vastaan puolesta, puolustautuminen on kulkenut tämmöisen kokonaismaanpuolustuksen käsitteellä. Eli me olla, meillä on vähän niin kuin DNAssa se, että, että Suomia ei puolusteta ainoastaan ase, vaan meillä täytyy olla myöskin tämä niin kuin, ö, oma oveluus ja, ja, tota, ja henkinen, henkinen maanpuolustuskyky ja, ja vähän niin kuin koko, koko yhteiskunnan kattava valmius ö, täällä kriisiaikojen varalta. Eli siitä tässä on aika pitkälti myöskin tässä hybridi. Eli meillä on kyllä, meillä on tällainen malli täällä, että meillä on sillä tavalla niin kuin sitä osaamista ja omassa historiassa sitten niitä näyttöjä, että, että, että kaikenlaisia välineitä tarvitaan mukaan lukien ihan yksityisen sektorin toimijat, media, ympäristö on tietysti kriisiaikoina tärkeä, että ei tämä meille ihan uutta ole. Joillekin sitten se on ihan mielenkiintoista havaita, että kuinka erilaisia maita tässäkin suhteessa Esimerkiksi Euroopan unionissa on, että joillekin tämä on enemmän uudempaa, että maata voi uha, voidaan uhata tällaisiin välineen. Kenelle hmm. tätä tietoa ensisijaisesti luodaan? Onko se armeijoille vai poliisille vai valtiolle vai onko se ihan myös suoraan meidän kaltaisille tyypeille, että meidän pitäisi olla tieto siitä että vai kukaan tässä kohderyhmä tavallaan tällä informaatiolla? No ykkös, ykkös kohderyhmä ehkä jos... jos, jos, jos tota, jonkun järjestyksen esittää, niin on näiden meidän osallistujamaiden hallinnot. Eli ei niinkään puolustu, puolustusvoimat, vaan toki, toki tota, puolustussektori siinä osana, mutta niin kuin laajemmin hallinnot. Jos ajatellaan vaikkapa, että kuka on vastuussa vaaleista, se on yleensä joku oikeusministeriötyyppinen toimija. Kuka on vastuussa disinformaatiovaatiosta, kuka, kuka valvoo mediaympäristöä, no se onkin sitten tämän päivän ympäristössä vähän, vähän problemaattisempi sanoa, mutta niin kuin hallinnot tutkijat. Kyllä keskuksen tehtävänä on myöskin niin kuin lisätä tietoisuutta näistä uhista, eli siltä vaan voi sanoa, että, että, laajempi yleisö että halutaan tehdä, koska nämä ei ole niin näkyviä nämä uhat. Nämä ei ole samalla tavalla kuin, kuin, kuin perinteisessä valtioiden välisessä kriisissä esimerkiksi, niin se oli aika selvää, että miten semmoinen kriisi alkaa ja on, ollaanko kriisissä vai ei, mutta nämä hybridihuat on sellaisia, että välttämättä aina Kyseinen valtio tai, ja sen, sen tota, kansalaisyhteiskunta ei edes tiedosta olevansa jonkun operaation kohteena, ennen kuin sit asiat, sit kun asiat on kehittyneet vähän niin kuin pidemmälle. Et kyllä tämä tietoisuuden ö, kasva, vahvistaminen ja näiden uhkien niin näkyväksi tekeminen, on ne sitten ulkomaisisuori investointeja, on ne sitten tätä disinformaatiota, onne sitten tällaisen ö, toisen valtion sisään sijoittuvan kotimaisen toimijan kautta vaikuttaminen. Eli, eli tota, välineet on aika monet. Mitä konkreettisia esimerkkejä tästä esimerkiksi viime vuosina on, on ilmennyt? No, no varmaan tässä on näitä isoja niin kuin highlightteja. Yksi on varmaan 2016 vuoden Yhdysvaltojen presidentinvaalit, mm. jossa yhtäkkiä jouduttiin to, ö, toteamaan, että ehkä, ehkä tämä lopputulos ei ollutkaan ihan amerikkalaisten äänestäjien käsissä. Ja sehän on katastrofi, jos niin ei ollut. Eli jos sitä vaalitoimitusta tai sitä edeltävää keskustelua tai sosiaalisen median m, m, puitteissa käytävää, käytävää tota, vaaleihin liittyvää keskustelua ohjailikin joku muu toimija. Me ollaan silloin niin kuin, tavallaan haavoitettu länsimaisen demokratian ydintä. No, kuinka, jälkeenpäin on siis tullut todistetuksi, että, että, Venäjällä oli sormensa pelissä, mutta miten ratkaisevaa se sitten oli niin lopputuloksen osalta, niin on jälkeenpäin ihan mahdoton sanoa, koska käytetyt keinot oli niin moninaiset. Mutta tämä oli nyt tämä, mikä teki tämän yhden välineen selkeästi näkyväksi. Ja sittenhän sitä yritettiin käyttää vähän huonommalla menestyksellä, niin tota, myöskin sitten sitä seuraavien vuosien Euro monissa eurooppalaisissa vaaleissa, Ranskan presidentin vaaleissa, Saksaliitto päivävaaleissa. Eli, eli tota, aika mielenkiintoista, jos tavoitteena on ohjailla toisen valtion päätöksentekoa itselle halu haluttuun suuntaan, niin, niin tota kannattaa tietysti koittaa valita sitten niitä päätöksentekijöitä sen mukaan, mutta onhan se nyt demokratian iso haavoittuvuus, jos se ei enää oman kotimaisen yleisön käsissä, että ketä sieltä valitaan. Se voi nostaa esille, me voidaan nostaa esille. Ehkä nopea välikysymys niin. vielä tohon, niin onko ne aina tämmöisiä valtioiden välisiä? Ää, koska sitten paljon puhuttiin tässä jenkkivaliyhteydessä tai Brexitin yhteydessä tai, tai oli muutama muu esimerkki tässä Cambridge Analytica-skandaalissa, mm. niin, niin mä en nyt muista, että tekikö ne niin jonkun laskuun hän on tehnyt, mutta tota, kuitenkin se toimija on ollut ikään kuin yksityinen toimija. Niin onko nämä uhat aina, aina sillä, että joku valtiollinen toimija ikään kuin ostaa tämän palvelun tai vireille panee tämän asian, vai voiko se olla myös, käytetäänkö samaa termiä, jos joku yksityinen toimija pyrkii sekoittamaan mm -hmm. pakkaa? Nämä yksityiset toimijat, me kutsutaan niitä ei-valtiollisiksi toimijoiksi, ne on kanssa, voi olla tosi, tosi moninaisia, niin tota, on tärkeä osa tätä asetelmaa. Eli ne voi toimia joko, jonkun valtiotoimijan laskuun tai sitten ne, joku valtiotoimi voi olla keksinyt, että tuolla, tuolla yksityisellä toimijalla on vähän niin kuin samankaltaisia intressejä. Se voi antaa sille enemmän tai vähemmän epäsuoraa tukea. Tämä on esimerkiksi just se, mitä sosiaali sosiaalisen median kautta voidaan aikaan saada, että siellä voidaan niin kuin, ilman, että valtion täytyy, jonkun valtion täytyy polttaa näppejään, niin siellä voidaan ohjailla tai tukea toimintaa itselle mukavaan suuntaan. Jos ajatellaan sitten vaikka näitä taloudellisia välineitä, mikä on osa tätä, repertuaaria, erilaiset ää, tota, ää, rahoitusvälineet, investoinnit, joissa on joku poliittinen motivoituneisuus siellä taustalla, niin nämä on myös sellainen pelikenttä, missä on paljon yksityisiä toimijoita. Ja se, se ongelma näihin, tähän meidän työhön just, liittyy, mikä se, tai mikä ongelma siihen liittyy, on, on, se, että välillä on täysin mahdoton seurata, että mihin ne jäljet johtaa. Eli voidaan esittää vain niin arvailuja, mutta, mutta tota, ö, valtiot aika näppärästi myöskin sit halutessa voi peittää ne jälkeensä. Eli on, on niin kuin hankala näyttää toteen, että tämä tota, toiminta on peräisin jostain valtiosta X. Eli se on, se on, se on hankalaa. Mä sanoa siitä Ukrainan kriisistä, että se nyt oli ehkä semmoinen oppikirjaesimerkki siitä, että, että koska kaikki, kaikille jäi tai aika monille jäi aika muistu muisto siitä, että meillä on niin pieniä vihreitä miehiä toisessa valtiossa ja ne ei tunnu ottavan käskyjä keneltäkään vastaan tai ainakaan ne ei tunnusta sitä, mutta, mutta silti niiden toiminta tuntuu olevan hyvin päämäärätietoista. Eli, eli, eli näissä hybridiuhissa on just se, että jos ei ole... Jos niin kuin monta kertaa on, että ei ole ketään, joka kantaisi vastuuta siitä teosta. Valtioiden välis väliset kriisit on niin kuin aika selkeä peli, että jos toinen valtio öö, öö, näkyvin perinteisin keinoin, oli ne sitten sotilaallisia tai poliittisia, niin koittaa vaikuttaa toiseen valtioon, niin se voidaan niin kuin näyttää toteen, että siellä oli tämmöinen ja, ja jos siinä on jotakin normia rikottu, kansainvälisen oikeuden sopimusta rikottu, niin, niin, tietysti siitä voidaan sitten niin jonkunlainen prosessi käynnistää ja, ja, ja tota, syylline, sy, syylliset saa, voidaan niin kuin, ä, ainakin nostaa julkisuuden eteen, vaikka sitten ei, ei, ei tota, mitään rangaistuksia saataisiin aikaan. Mutta nämä hybridiuhat on siitä innoittavia, että monta kertaa sitä, kuka, kuka hommasta kantaa vastuun, ja niin on vaikea vaikea niin kuin vede, tai helppo vedenpitävästi pitävästi selmittää, että se jää niin kuin vähän auki ja, ja, ja sit, sitä vaan, sit, sitä vaan, sit, sitä vaan spekuloidaan, että oliko näin vai ei. Eli ei, on, on, vaikea puolustautua, on vaikea käyttää minkälaisia sanktioita tai, tai, tai edes, edes vedenpitävästi sanoa, että toiminnan takana oli tämä valtio. Mitä taas? Tämä on kuulemma siis uusi juttu, tai suhteellisen uusi juttu tämä hybridisodan käynti tai hybridiuhat. Miten ne sitten eroaa esimerkiksi, jos miettii jotain toisen maailmansodan jälkeen, läntinen Eurooppa, itäinen Eurooppa jakautuu blokkeihin vahvasti, ja sitten Neuvostoliitto, Molotov-suunnitelma ja, ja USA, tota Marshall Plan, tämmöistä niinku suora, aika suoraa vaikuttamista niinku poliittisella ideologialla, taloudellista vaikuttamista ja auttamista poliittisella niinku, niinku, taustaajatuksella, niin miten tämä niinku oleellisesti eroaa näistä uusista strategioista? No to mä en tiedä, että ero, ero onko se välttämättä strategioista siinä suhteessa, että tässä on yhtä lailla niin poliittisesta vaikuttamisesta kyse. Ja voi ehkä jotenkin sanoa, että, että tarkoitusperätkin on aika tavalla samat, että vaikuttaa yritetä ja vaikut, yritetään ja yritetään sitten, että toinen valtio toimisi itselleen edulliseen suuntaan. Mutta mut tota, ehkä tämä moderni teknologia ja media tai informaatioympäristö on se, mikä tuo, tuo sitten tähän sen, sen oman niin kuin monimutkaistavan lisänsä. Et nyt näitä vaikuttamiskanavia on tämän päivän ympäristössä paljon enemmän. Oikeastaan vielä ei ole kauheasti keskusteltu näistä kybervälineistä, mitä tässä voidaan käyttää. Eli jos voi sanoa näin, niin tänä päivänä toisen valtion yhteiskunnan vaikka lamauttaminen tai sen, sen päätöksenteon käytännössä estäminen, huomattava vaikeuttaminen on. on paljon aiempaa helpompaa ja ikävä sanoa, että myöskin ö, tota, kustannustehokkaampaa. Eli, eli, näiden välineiden avulla niin se on, se, sehän on vain napin painalluksista kiinni. Ei tarvitse mobilisoida mitään isoa iso armeijaa eikä tarvitse tota, ottaa itse itse vastaavia riskejä kuin esimerkiksi ö, kylmän sodan tai, tai, tai ihan sotien aikana, että, että samalla tavalla kuin meidän eläminen on käynyt helpommaksi, niin myöskin konfliktien ö, aikaansaaminen tai toisen, toisen konfliktitilanteen aikaansaaminen on käynyt helpommaksi. Mm. Niin siitä paljon puhutaan, että, että tietoturva ö, on myös valtion tasolla. Ehkä ei ole, ehkä, tai ei vielä ehkä ole ihan siinä, siinä jamassa, kun, kun se välttämättä tarvitsisi olla. Tämä nostetaan aika usein esille mm. mahdollisena riskinä, jos nimenomaan jos miettii tolleen, että miten Suomen valtaaminen olisi helpointa, niin olisi varmaan helpointa lamauttaa aika lamauttaa maa pariksi viikoksi ja sitten kävellä tänne sisään näin karrikoiden. Että et tota, miten, miten oleellisesti tähän liittyy tietenkin niin uhkien kartottaminen mutta sitten varmaan myös toimenpiteiden suositteleminen on aika oleellinen osa tätä teidän tutkimusta ja, ja toimintaa. Me Voi sanoa, että kyllä vaan meidän toiminnan ytimessä on se, että meillä on tässä tämmöinen ilmiö, Silloin tämmöisiä olomuotoja, no kuinka me suojataan meidän yhteiskuntaa. Ee, eli jos, jos, jos tässä ajatuksena on nyt se, että ne, ne arvot, mitä, mitä me liit, olla, liit, ollaan liitetty ja edelleen liitetään niin kuin, ö, suurina ö, voittoina meidän järjestelmissä, meidän ö, tota, yhteiskunnallinen avoimuus, demokratia, sananvapaus, niin ne yhtäkkiä kääntyykin meitä vastaan, niistä tuleekin meidän tämmöisiä haavoittuvuuksia, niin sitten se kysymys, joka me esitetään ja toisille meidän jota varten keskuskin olemassa on se, että no miten me sitten puolustaudutaan, mitä, mitä puolustus merkitsee tässä yhteydessä, minkälaisia välineitä meillä on, miten me estetään esimerkiksi tämmöisiä pitkäkestoisia disinformaatiokampanjoita, jossa, jos ajatellaan nyt vaikka täh, tätä koronapandemiaa, missä, missä sekä Kiina että Venäjä on tehokkaasti käyttänyt tätä disinformaatioasetta ö, osoittaakseen, että kuinka heikkoja, tehotoja, toimintakyvytön länsi on tai läntiset järjestelmät on. Demokratiat on, että siitähän se Kiina, Kiinan ää, tota, kampanja oikein alkoi, kun, kun tota, se pyrki osoittamaan, että kuinka tehokas tämmöinen autoritäärinen maa on. Tuosta noin sormen painalluksella saadaan vaikka koko maa täys sulkuun, jos niin halutaan. Eli, eli tota, ää, kyllä tällaisilla pitkäkestoisilla ää, disinformaatiokampanjoilla on tehoa myöskin esimerkiksi. Euroopassa, jossa on aika jakautunut tilanne, joissakin EU-maissa sen suhteen, että mikä on hyvä hallintotapa, jos me ajatellaan vaikka Puolaa tai Unkaria, mikä on hyvä, hyvä demokraattinen malli tämän päivän järjestelmässä. Tämmöinen vier vieranvallan tehokas disinformaatio voi olla hyvinkin kohtalokasta polarisoida jonkun, jonkun tota demokraattisenkin valtion kansalaisyhteiskuntaa. Mikä tässä on sitten tämmöisessä tapauksessa, on se insentiivi tavallaan tehdä tämmöistä, just sitä, mm. että pyritään horjuttaa jotain, no niin, onko se nimenomaan vain demokratia tai vaan, mutta siis demokratian horjuttaminen, joka on se itsesarvo vai piileksi jotain jotain muuta agendaa, esimerkiksi sanotaan nyt tämmöisessä tilanteessa, missä Kiina vaikka pyrkii kyseen tai saamaan tämmöisiä, tämmöistä aikaiseksi vaikka Puolassa. Hmm. No, no yleensä me, tai hybridi, nämä hybriditoimet nyt niin isossa kuvassa liittyy, autoritääristä ja demokraattisten maiden väliseen, kun me puhutaan tämmöisestä systeemisestä kilpailusta. Eli meillä on tällä hetkellä kansainvälisessä ympäristössä tämmöinen vahva arvojen kamppailu meneillään, ja siinä sitten vähän niin kuin kumpikin puoli pyrkii oikeuttamaan omaa järjestelmäänsä. Tietysti ö, demokraattisissa maissa se oikeu, oikeut, siihen oikeuttamiseen on niin kuin tällaiset normaalit kanavat, että meidän järjestelmää oikeutetaan demokraattisissa vaaleissa ja me vaihdetaan vallanpitäjiä, jos kansa ei ole niihin tyytyväinen. Ja, ja sitten me voidaan, meillä on niin kuin demokraattiset mekanismit, joilla me voidaan myös korjata tätä meidän omaa järjestelmää ikään kuin sen puitteissa, että demokratia on sillä tavalla niin taipuvampi, sopeutuvampi kuin taas tämmöinen autoritäärinen järjestelmätyyppi Kiina tai Venäjä, niin on aika hankala järjestelmä uudistumaan ja sen vuoksi nämä järjestelmät mielellään osoittaa heikkouksia muissa, ylläpitääkseen niin kuin kansaa tyyty, tyytyväisenä siihen omaan järjestelmään. Öö, Venäjän talousvaikeudet esimerkiksi, niin kun, kun tota hallinto ei pysty niihin öö, tehokkaasti parannuskeinoa löytämään, niin on paljon helpompi näyttää, että muut on viedä vielä, pahemmassa jamassa. Eli, eli silloin tota, nämä, on, nämä on, tyypillisiä tämmöisiä autoritäärisille järjestelmille öö, on help helpompi oikeuttaa omaa järjestelmää, kun osoittaa, että muut on vielä huonompi. Hmm. Se on jännä, että et, et sitä oikeutetaan sillä, että se on hmm. tehokkaampaa, koska totta kai niin kun jos sulla on diktaattori, niin se, se, niin se niin, hmm. no, helppo tehdä päätöksiä, mutta se on, niin kun, se on huono asia siinäkin tapauksessa. Mut, mut, Onko, onko, onko tavallaan niin kuin illuusio tämä? meillä on, on tehty rauhanaikaa aikaa monta, monta kymmentä vuotta. Pisintä rauhanaikaa varmaan ihmiskunnan historiasta, niin pitkäaikaista, ainakin maailmansotien jälkeen, tai siis niin verrattuna. Niin onko se, se jollain tavalla illuusio? Tietenkin tämä aika on ollut rauhanomainen. Vähemmän tämmöistä niin miekoilla ja sapeleilla tappelemista on ollut. Mutta kuitenkin vaikuttaa vähän siltä, että tämä niin niin sodankäynnin strate, strateginen aspekti elää vielä ja elää vielä niin todella vahvasti. Että onko tämä niin rauhanajan illuusio nimenomaan vähän sitä? Joo, se on oikeastaan erinomainen kysymys, että me ollaan totuttu niin kuin näkemään konflikti tai, tai ymmärtämään konfliktit, kriisit tietyn näköisinä. Ja, ja me ollaan totuttu ajattelemaan, että niihin liittyy tällaisia sotilaallisia toimia ja sitten eli meillä on niin tavallaan sota ja rauha, ne on aika selkeästi erottuu toisistaan. Mutta tällä hetkellä meillä on äh, aika paljon tällaista konfliktinomaista äh, ja, ja, ja missä käytetään tavallaan ei rauhan aikaan, tai ei rauhan ajalle ominaisia keinoja, jos vaikka ajatellaan, että kuinka, kuinka tärkeä tämmöinen propaganda-ase on nimenomaan sotatilanteissa, konfliktitilanteissa, niin on niin kuin täysin määräisessä käytössä meidän nyt rauhan aikana pitämässä ajassa. Että kyllä tämä, tämä rajalinja on niin kuin hämärtynyt ja, ja, nyt vaan sitä kilpailuun kilpailua käydään vähän erilaisin keinoin. Se on epämääräisempää. Me ei ehkä hahmoteta asioita ihan samalla tavalla, mutta kyllä mä sanoisin, että meillä on aika kiivas kamppailu tällä hetkellä käynnissä. Onko se maailman herruus vähän niin kuin väärä sana, mutta meillä on ollut toisen maailmansodan jälkeen Lännen ja Yhdysvaltojen johtama kansainvälinen järjestelmä. Se on tarkoittanut sitä, että meidän iso, iso kuva, meidän pelisäännöt, meidän niin kuin arvot, meidän, meidän kansainväliset säännöt ja instituutiot on rakentunut Lännen arvojen varaan. Ja nyt ne Lännen arvot ja se maailmanjärjestys, joka, joka, niin kuin on, pitänyt, joka on ollut se tukirakenne täällä toisen maailmansodan jälkeen, niin se on nyt pahasti tota, kyseenalaistettu ja, ja, ja se on myöskin niin uh, uhan alla. Eli, eli jos, jos jossain vaiheessa ajateltiin, että Kiinan järjestelmä, tämmöinen yhdistelmä, missä meillä on tota, kommunistisen puolueen valta-asema yhdistyy jonkun sortin markkinatalousjärjestelmään, niin se ei ole tavallaan niin kuin, kovin pitkäkestoinen järjestelmä, että siinä sitten kumpi puoli antaa myöten, mutta nyt ollaan jo aika monta kymmentä vuotta seurattu tätä ja todettu, että, että aika hyvin, hyvin pyyhkii niinku edelleen ja tuntuu olevan paljon kestävämpi rakennelma, mitä arveltiin. Eli tämä Kiinan kulku kohti niinku maailman johtorooliin niin on nyt aika Tahti on kiivastunut ja, ja, ja tota, haastajat on vähän niinku vähissä ja Venäjä pääsaa sitten tota, näkee myöskin oma etua siinä, että, että on niin kuin Kiinan rinnalla lännen vastaisessa kamppailussa. Että kyllä meillä on, niin kuin, että voi sanoa, että, että joo rauha, tila siinä mielessä, että avointa sotilaallista voimaa tässä ei nyt käytetä, mutta aika paljon muita konsteja on kyllä käytössä niin kuin ihan samassa hengessä. Niin on tietenkin myös paljon konflikteja, mutta ne ei ole täällä, täällä ehkä suoraan omien silmien alla. Mutta, mutta toki tässä sotia on, on käyty koko ajan tässä välissä. Mutta mutta äh, miten isona uhkana te näette sitten tämän Kiinan nousun? Meillä me on tehty jakso myös Kiinasta ja, ja meillä oli Robert Vittol täällä juttelemassa siitä aiheesta ja todettiin, että ei vaikka ehkä tämä länsimaalaisen silmin saattaa näyttää vähän yhtäkkiseltä tämä Kiinan nousu, niin jos Kiinalta kysytään, niin tämä on ollut itsestäänselvyys alusta saakka mm. ja tämä on ollut Tulosia tavoite vuosina. ja, ja mm. niin kuin maailman, maailman paras strategia ollut koko ajan ja niin nyt, nyt se alkaa nyt se alkaa näkymään ja, ja Kiinan talous on kasvanut, kasvanut valtavaksi ja, ja, tällä menolla niin, niin tulee saavuttaa ainakin tietyllä mittarilla maailmanherruuden. Niin näettekö te tämän uhkana myös länsimaille myös sen suhteen, että, että sitä ajatusmaailmaa aletaan tai sen myötä ja suoren investointien kautta, jotka jo nyt tapahtuu aika paljon Euroopassa, niin, niin tota, alkaa jotenkin konkretisoitumaan? Eh, kyllä me pikkuhiljaa nähdään, mitä se sitten niin kuin kansainvälisellä tasolla tar tarkoittaa. Eli Kiinahan pitkään tätä maailmanvalloitusta on teki vähän niin kuin sammutetuin lyhdyin, puhui, puhui, globaalista harmoniasta ja, ja tota, jossain vaiheessa huomattiin, että sanat, sanat ja teot ei ole enää ehkä ihan sopusoinnussa, että nyt on sitten Kiina asemoinut itse itseänsä kaikille mantereille ja luonut kumppanuuksia ja toimintatavat on erilaiset, niin me ei ehkä ihan heti tunnistettu, että mistä, oli kyse, mutta tosiaan maailman talousmahti, niin sieltä li riittää sitten ö, sitä, sitä, sitä resurssia ikään kuin näiden kumppanuuksien hankkimiseen. Ja, ja, ta, sehän nyt pikkuhiljaa tarkoittaa sit sitä, että jos, jos, ajatellaan, että toisen maailmansodan jälkeinen kansainvälinen järjestys perustui pitkälti meidän arvojen varaan. Eli siinä, silloinhan lähdettiin liikkeelle siitä, että demokratia leviää maailman maailmanlaajuiseksi ihmisoikeudet, oikeusvaltiojärjestelmä, niin kuin meidän arvojen varaan rakentuu nämä kansainväliset pelisäännöt ja ne instituutiot, joissa yhteistyötä tehdään, niin nämähän nyt ei ole kaikki ollenkaan Kiinan arvoja. Ja jos, jos Kiina ryhtyy johtamaan tätä kansainvälisen järjestyksen rakentamista, niin silloin tässä tapahtuu aika paljon uudelle ajattelua. Ollaanko me sitten semmoisessa tilanteessa, jos me joudutaan sopeutumaan ikään kuin toisenlaisiin arvoihin, niin tämä on se kysymys, että kuinka paljon Eurooppa ja Yhdysvallat yhdessä sitten tai muiden, muiden tota, demokraattisten maiden kanssa, niin kuin nyt Biden tota, on ottanut tehtäväksi luoda tämmöisen, tämmöisen, tota, demokratioiden allianssin, niin, niin pystyy puolustamaan näitä arvoja. Eli, eli tota, siis, siis, uhka siinä mielessä, että, että nä, Kiinan, Kiinan näkemykset haastaa meidän arvot. Onko Kiina lähtenyt tähän hybridivaikuttamiseen vahvasti myös mukaan ja millä tavalla se näkyy? Kiina toimii aika paljon samalla tavalla peitellysti käyttää, käyttää tota, tätä taloudellista instrumenttia peitelysti ja aina ei tiedä, että mitkä jäljet johtaa Kiinan valtioon, mitkä ei. Meillä on Huawei-keskustelu tässä käynyt kiivaana. Disinformaatioväline on, on tosi tehokas. On pitkään puhuttu siitä, että millä avoimuudella ja, ja millä periaatteella Kiina saa tietonsa ja käyttöönsä esimerkiksi tota, – modernin teknologian tuota, innovaatioita. Eli eihän eli nämä konstit ihan kaikki päivävalokestä, millä sit Kiina sitä omaa osaamistaan ja maailmanjohtajuutta luo. Ehkä se on vähän niin kuin epämääräisempää. Venäjän osalta on aika selkeä, että Venäjä on tyytymätön oman roolinsa ja, ja valta-asemaansa ja, ja pyrkii sitten myöskin näillä hybridivälineillä niin kuin heikentämään länttä, EUn yhtenäisyyttä, jotta se olisi, voisi itse olla vahvempi, saisi enemmän ikään kuin sanansia kansainvälisessä politiikassa. Kiinan osalta Tämä ei ole ehkä ihan yhtä suoraviivaista, että mikä tässä näissä hybridivälineiden käytössä on se lopun perän tarkoitus, koska sillä on tota, muutenkin on näitä vallan arsenaalia erityisesti tämän taloudellisen vallan välineitä niin kuin ihan riittävästi. Mutta kyllä me katsotaan tuolla hybridikeskuksessa, että sellainen, niin kuin, sellainen kokonaisvaltainen lännen haastaminen, mikä nyt on käynnissä, erityisesti Kiinan taholta, niin kyllä siellä on kaikki välineet käytös myös. Joo, tämä tota velka-ansa, mitä käytetään paljon, mm. oks, käsittääkseni Euroopassa, ainakin Balkanilla ja itäisessä isäisemmällä puolella Euroopassa on käytetty paljon tätä, että tarjotaan jonkin projektin rahoitusta ja sitten ikään kuin vähän, vähän, en tiedä kuinka suunnitelmallista, kuinka tietoista se on jo etukäteen, että tätä velkaa ei kyetä maksamaan ajoissa ja siitä sitä kautta jotenkin pyritään vaikuttamaan, niin mulle herää kysymys, että No, tämä nyt on vain esimerkki. Mä en tiedä, mitä tässä pitäisi niinku, täs pitäis, niinku, tietää enemmän, että voisi sanoa, mutta jos otetaan tämä Tallinnan tunneli, mm. mitä ollaan niinku, suunniteltu, niin siitähän on kaksi erilaista niinku, ehdotusta. Ja Toinen, että se, yksityisen sektorin ehdotushan on ehdotettu sillä mallilla, että si, siinä tulisi paljon kiinalaista rahoitusta. Ja tietenkin Suomi vaikuttaa taloudellisesti suhteellisen stabiililta maalta ja aika maksukykyiseltä maalta ö, suhteessa moneen muuhun maahan. Mutta mut onko tässä silti semmoinen riski, että tämä että saattaisi olla vähän niin samaa, samaa kakkua? No Kiina, äh, Kiina, Kiinan niinku ykkösväline äh, viime aikoina on, ollut erilaiset infrastruktuurihankkeet, eli, eli tota, jos ajatellaan mitä Kiinan tämä uusi silkkiteeprojekti, jossa se rakentaa infra infrastruktuuriyhteistyötä, erilaista teitä, rautateitä, satamia, Vähän joka puolella Keski-Aasian läpi meillä on, niin on tällainen arkti, arktinen sirkkitiehanke. Kiina on rakentanut infrastruktuurihankkeita Afrikassa. Ja on selvää, että ei suurvalta rakenna ympäri maailmaa infrastruktuuria vaan, jotta se olisi kivaa muille. Vaan, vaan, vaan tota, kyllä, kyllä tota maailman historia osoittaa, että siellä jossain on itsekäs tavoite. Mutta niin kuin sanottiin, kun ryhdyttiin Kiinasta puhumaan, niin tässä on vähän pidempi perspektiivi ja se voi olla tosiaan, että nämä ei ole niin ihan nyt äh, lähitulevaisuuden asioita sillä tavalla, että ei ole niin tietoisista ajateltu, että nyt kun sit satsataan, tä satsataan tähän infrastruktuurihankkeeseen, niin sitten ensi vuonna pyydetään mm -hmm. sitä poliittista uskollisuutta, vaan että se voi olla, että satsataan nyt ja katsotaan sitten, että koska tulee maksun aika, mutta kyllä mä sen verran olen... Tota, Maailmanpolitiikasta oppinut, että kyllä mä sanoisin, että, että se, se riski on, että maksun aika joskus tulee. Ja mikä silloin on se maksu, mitä vaaditaan, niin se riippuu sitten hetkisestä ympäristöstä, tilanteesta, poliittisesta ympäristöstä. Onko, onko tota, minkälaista lojaalisuutta, tukea, kumppanuutta sitten vasta, vasta, vasta vuoroisesti vasta, vasta, sitten pyydetään. Että, mm. Mutta tota, et ei, ei ehkä ihan kuitenkaan sellaista puhdasta auttamisen iloa. Kyllä. Mitä muita uhkia? Me puhuttiin, no muutama esimerkki sosiaalisen median käyttöä ja tämä Kiina-esimerkki. Mitä muita tämmöisiä isoja, ja kyberturvallisuus, mm -hmm. mutta onko muita tämmöisiä vastaavanlaisia ä, isoja haasteita, mitä te näette? No kyllä tämä kyllä kyber nyt on, on sellainen, että siitä nyt, ettei ei kuulosta niinku, ö, paisutteluta, niin sitä ei viitsi yksityiskohtia ehkä alkaa tässä nyt esiin tuomaan, mutta jos ajattelee modernin teknologian kehitystä ja sitten ajattelee sitä, että miten, mitä se tarkoittaa meidän kaiken näköisten riippuvaisuuksien ää, suhteen, mitkä, mitkä ää, miten meidän niin kuin erilaiset verkostot on riippuvaisia toisistaan, niin on, se on aika selvää, että se, joka silloin osaa näitä verkostoja käyttää, niin, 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 niin tavallaan osaa meitä myöskin ohjailla tai, ja, ja o, omaa aikamoisen Aikamoisen vaikuttamismahdollisuuden sitten. Eli kyllä se on niin kuin loputon pelikenttä ja siellä pitää olla tosi tarkka, jos ajattelee yhteiskuntien kriittistä infrastruktuuria, energian saantia, muita riippuvaisuuksia, että siellä niin kuin itsellä pysyy johto. Mutta tuntuu vain siltä, että niin kuin Suomessa, Suomessakin viime aikoina ollaan, opittu, että, että siellä tota, näppäryys on aina ja nopeus siellä toisella puolella ja sitten vasta ikään kuin iso laiva kääntyy hitaasti, että sitten vasta keksitään, kun joku on jo jo ehtinyt meidän haavoittuvuudet osoittamaan. No meillä oli Suomessa tietysti esimerkki myöskin siitä, että miten rajaturvallisuutta ja maahanmuuttokriisiä voidaan käyttää toisen valtion ö, toimesta. Ö, Venäjä avasi pohjo pohjoiset rajanylitysasemat silloin 2015 syksyllä, kun muutenkin oli aika, aika kuumat oltavat täällä silloin sen maahanmuutto kriisin puitteissa ja poliittinen tunnelma vastakkainasettelu kärjistyi. Jälkeenpäin on osoitettu, että ei ollut, ei ollut sattumaa, että juuri silloin. ja, ja, ja Tulijoita sillä kerralla oli joitakin tuhansia. Vähän ennen oli vastaavat rajat avattu Norjaan. Anteeksi, voitko kuulla lisää? Ei ollut sattumaa, millä tavalla ei ollut? No, näitä tulijoita on myöhemmin haastateltu ja he, he on kertonut, että heillä on ollut kuljetus Moskovasta sinne pohjoiselle rajaylitysasemille. Et eivät mm. eivät taineet olla kuitenkaan sitten ihan turisteja tai sa sa satunnaisia kulkijoita, jotka myöskin sitten Venäjän rajaviranomaiset päästi ilman asian kuuluvia papereita Suomen puolelle. Eli, eli on, on tässä monenlaisia keinoja käytetty ja varmaan, varmaan, tota, varmaan, on keinoja, jotka on vielä niinku näkemättä, mutta, Eli, eli tämä teknologinen ympäristö, ö, käynnissä oleva suurvaltakamppailu ja, ja meidän halu pitää kiinni meidän avoimista yhteiskunnista, meidän, meidän omista arvoista, niin se on tämä tavallaan kokonaispaketti, jonka puitteista tehdään töitä ja yritetään löytää sitten sellaisia välineitä. Miettii myöskin esimerkiksi sitä, että kuinka me voidaan niin kuin kannustaa ö, tällaisia ulkovaltoja olemaan käyttämättä näitä välineitä. Eli kuinka me voidaan asettaa niille, kuinka mm. me voidaan puolustautua, kuinka me voidaan asettaa niiden välineiden, välineiden käytölle kustannuksia tai, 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 tai tehdä niin kuin siitä, saada nämä vaikuttajat näkemään ne negatiivisessa valossa, niin siinä onkin meille niin pähkinää purtavaksi. Kyllä. Miten sitten äh, korona? niin Sehän ei nyt ole minkään valtion äh, käyntiin laittama tai hyvin uhka, mutta tota, liittyykö se jotenkin, se, liittyykö mitenkään tähän, tietenkin se liittyy siinä mielessä varmaan, että, että no, valtion, valtion rooli on, on pyrkiä ratkaisemaan, ja meillä on sama infrastruktuuri siinä alla, ja, ja, ja muuta vastaavaa, mutta mut se ehkä liity suoraan, niin kun, tai näettekö te pandemian tämmöisenä tulevaisuuden uhkana, tai se, että se sit, jos se ei ole se, niin, niin tietenkin bioaseet ja tämän tyyppiset on semmoinen asia, mikä on puhuttanut ehkä nyt tämän jälkeen, niin toivon mukaan kukaan ei innostu, mutta tavallaan ainakin on ollut aika, aika selkeä näyttö nyt koronan jälkeen siitä, että mitä pahimmillaan tämmöinen ää, voi saada aikaiseksi aika lyhyessä ajassa. Kyllä, se on aika, aika kauhistuttava, ää, kauhistuttava ajatus ja, ja, tietysti joku, joku ää, sellaistakin, tai, tai, tai tämä voi jonkun innostaa sillekin asialle. Tämä pandemia on ehkä, mä olisin niinku, kansainvälisen politiikan näkökulmasta toivonut, että tämä olisi ollut nimenomaan yhteinen globaali haaste. Ja me ollaan eletty nyt tätä kilpailun aikaa tässä suurvaltojen välillä, niin tämä olisi voinut mennä siihen muottiin, että kun kaikki kärsii ja tämä on niin kuin inhimillinen tragedia joka puolella, niin tässä olisi nähty niin kuin sellainen yhteinen aihe, joka olisi sitten ylittänyt tämän kilpailuasetelman ja tuonut meidät tai valtiot yhteistyöhön, niin tieteelliseen yhteistyöhön, mutta myöskin poliittiseen yhteistyöhön. Eli suomeksi sanottuna tukemaan toisiaan siinä, että miten tämä pandemia, miten tämä selätetään. Mutta ei, ei oikeastaan mennyt niin, vaan niin tästä meidän hybridin näkökulmasta, suurvalta poliittisesta näkökulmasta, tämä pandemiakin käytettiin ihan, tai on käytetty ihan täysmääräisesti, niin kuin äsken puhuttiin, demokratiat vastaan autoritääriset järjestelmät, että kumpi tässä on niin tehokas ja kumpi tässä on voittaja. Eli, eli tota olla, on, on käytetty myöskin esimerkiksi meidän, Euroopan unionin ja Lännen heikentämiseen ja, ja tota, tai heiko, yrityksiin saada meidät näyttämään heikolta ja epäonnistuneelta. Eli, eli tota, ei siitä ihan yhtä. Tässä on nähty myöskin, myöskin kun yhteiskunnat ja, ja valtion johdot on, on hyvin kiinni tässä kriisissä, niin, niin sitä on käytetty sit siitä näkökulmasta hyväksi, että on, on huomio ollut muualla, niin tota, niin nyt esimerkiksi kun ollaan katsottu näitä kyberiskujen määriä tänä aikana, niin nehän on jatkuvasti noussut. Eli tilanne on käytetty hyödyksi, että pistetty, sitten, koitettu pistää valtioita vielä vähän enemmän polvilleen, mitä pandemia on. Eli, eli ikävä, ikävä sillä tavalla, että se niinku vaan kertoo meille siitä, että miten syvä tämä, syvä, syvät kuilut on ja miten, miten tota, kiivas itse asiassa tämä, tämä kilpailuvallasta on. Kyllä. Siis, Mutta onko tämä paljastanut ihan semmoisia niinku rakenteellisiakin ongelmia ö, läntisissä demokratioissa, tämmöisessä niinku pluralistisessa ö, Tota, maissa, missä ihmiset saa päättää ja, ja kansalla on suurempi valta suhteessa valtioon kuin monessa muussa, etenkin tämmöisessä autoritäärisessä valtiossa, niin onko niitä niinku heikkouksia, mitä tämä mitä disinformaatio on paljastanut ja, joita ne on löytänyt, jotka saattaa olla ihan niin kuin, ei, ei nyt viitisi sanoa pysyviä, koska ei mistään pysyviä ongelmia, ei viitisi sanoa niin, koska ei voi tietää, mutta, mutta kuitenkin semmoisia niinku, rakenteellisia ongelmia kuin tai onks, ja sitten käänteinen puoli, onko demokratiassa myös jotain hyötyä näiden hybridiuhkien tuota, torjumisessa? <coughs> No mä näen, että, että demokratiassa on monenlaisia hyötyjä ja, ja hyödyt... hyödyt jos ja siis vo... ylipäätään on joo, paljon hyötyjä. Joo, joo mutta ei, ei kun <laughs> <kyllä. laughs> tässä tilanteessakin, että ne hyödyt kyllä monenkertaisesti voittaa ne haitat. Onhan tässä tiettyjä sellaisia vähän uudenlaisia haavoittuvuuksia tullut esiin, että, onhan se, että kuka ajatteli esimerkiksi sitä, että, että tota, miten me voidaan turvata meidän vaaliprosessit tilanteessa, jos ei pystytä pitämään ollenkaan fyysisiä poliittisia kampanjoita. Et, et, se on kuitenkin, että et puolueet kampanjoi niiden edustajat, kiertää puhumassa ihmisillä, on erilaisia tilaisuuksia. Et vaikka ollaan kuinka niin digiajassa, niin kyllähän nämä fyysiset kokoontumiset, se, että kansanedustajat pystyvät osallistumaan parlamentin työhön, mikä tänä päivänä ei ole, ei ole, ei ole tuota, asioiden laita monessakaan maassa. Eli et, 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 kyllähän niin ihan nämä demokraattiset toimintatavat on joutunut aika ahtaalle ja niitä on jouduttu sitten miettimään uusiksi. Et toistaiseksi kuitenkin demokratia on, on kestänyt, jos ajatellaan Yhdysvaltojen presidentinvaaleja ja sitä, että tästä postiäänestämisestä yhtäkkiä tulikin iso poliittinen ongelma, vaikka sillähän nimenomaan oli tarkoitus vain varmistaa ja ratkaista se, että pandemia Myöskin se, että pandemiaolosuhteissa kaikki voi kuitenkin ääntään käyttää, niin, niin tota, kyllä tästä varmasti kun tässä nyt selvitään, niin, niin nousee sitten sellaisia ajatuksia myöskin, joihin pitää vastata, jotta meidän niin demokratiat ja demokraattiset toimintatavat ö, säilyy elinvoimaisina, e, mutta tota, mut en mä ehkä sitä ihan allekirjoita, mikä se autoritääristen maiden ö, niin alkuperäinen väittämä oli, että et, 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 et juuri se, että et, tällaiset pandemiat edellyttää hyvin nopeita toimia ja demokratiat niin kuin lähtökohtaisesti on aika hitaita toimimaan, koska koska menetelmät on sen mukaisia. Että kyllähän tässä nyt kuitenkin sitten aika, aikamoisia poikkeusjärjestelyjä eri maissa tehtyjä hyvin nopealla aikajänteellä. Mutta enemmän sitten tämä just tämä, että onks meillä, onks, voiko demokratia toimia puhtaavirtuaalisesti. Niin, on yksi kysymys, jota varmaan tässä nyt sit tutkijat ja monet muut Ryhty, ryhtyä miettimään, että mitä me menetetään, jos meillä ei ole kokoontumis, tai että meillä on kokoontumisvapaus, mutta meillä ei ole kokoontumismahdollisuutta niin perinteisessä mielessä. Niin no ainakin digiäänestäminen saisi kyllä, se, se, mm. se tekisi varmaan ihan hyvää ja varmaan nostaisi nostais sitten, jos se tehtäisiin vain mahdollisimman helpoksi ja, ja tota, sanotaan, jos laitteet, laitteiden hinnat tässä tulevaisuudessa vielä tippuu sen verran, että oikeasti se ei ole kysymys siitä, etteikö ihmisellä olisi pääsy näihin laitteisiin, niin, niin tota se tuntuu, tuntuu, ihan järkevältä tavalta nostaa äh, osallistumista äh, ylipäätänsä, mutta se ehkä se sivuu vähän aihetta, mutta, mut kuitenkin tähän virtuaalidemokratiaan liittyen. Mutta äh, sitten, kun sitä tuntuu vähän semmoiselta ikuisuusongelmalta tai uhalta tämä tää hybridi, Sodanke, että tällaisia uhkia tulee aina olemaan joko muiden valtioiden tai, tai sitten yksityisten toimijoiden ää, toimesta, koska aina on joku, joka haluaa sekoittaa pakkaa tai, tai saada muutosta aikaiseksi. Tämä ja, on tämä Thomas Hobbes. Tämä ei ikinä lopu niin, aina et, joku haluaa, niin. ja Mutta että mitä, mitä me voidaan... Niin, miten Suomi, tai mitä, mitä niin kuin ylipä, ylipäänsä suosituksia teillä on sillä, että valtio... Mitä Suomen pitäisi esimerkiksi tehdä nyt, että me voidaan olla paremmin varautuneita tämän tyyppisiin uhkiin? No, on tietysti, jos, jos keinoja jäi, tai ajatellaan, niin ne voidaan niin kuin jakaa. Jos isolla pensselillä vähän maalataan, niin meillä on, meillä on kaksi jakoisia keinoja. Toinen on tietysti se, mikä meillä suomalaisilla on tutu, tutumpi, eli tämä yhteiskunnan resilienssi, eli kriisikestävyys. Eli silloin me katsotaan just ei vain jotain tiettyä yhtä hallinnon sektoria, vaan hyvin monia sektoreita ja katsotaan, että miten, äh, miten turvataan tavallaan äh, meidän yhteiskunnan toimiminen, meidän päätöksenteon säilyminen omissa käsissä kaikissa olosuhteissa ja niin kuin, kuin kaiken näköisiä haasteita vastaan. Siellä on nyt sitten tämä moderni informaatioympäristö ja, ja kyberympäristö, jotka on tänä päivänä se haaste. Eli, mutta, mutta joka tapauksessa me ollaan niin hyvällä tiellä. Sitten toinen, toinen puoli, se toinen kolikon toinen puoli on sitten semmoinen, mistä me puhutaan niin pelotteena. Eli, eli kun mä sanoin, että millä me lyödään hintalapun niiden hybriditoimijoiden. To, toimista, niin tämä on, on, nyt sitten toinen väline. Ja tämä ei ole enää ihan yhtä helppo. Eli, eli tota, me ollaan, meillä on erilaisia suosituksia keskuksesta meidän toimintaan perustuen. Ö, jos nyt yksinkertaistetaan taas hiukan, niin ö, näkyväksi tekeminen, syyllisen osoittaminen, vahva kansainvälinen yhteistyö. Eli, eli, ei saa antaa periksi, vaikka, vaikka tota, tuntuu välillä, että se, ne syylliset niin pakenee ja ja keissit tuppaa sitten jo unohtumaan. Eli, eli, kun ne on pinnan alla tapahtuvaa toimintaa isoksi osaksi, se syy on juuri siinä, että nämä tekijät ei halua itseään <laughs> Et, et, et jäljet johtaa heihin ja, ja silloin, silloin kannattaa juuri toimia niin kuin ei haluta, eli jotta saadaan löytyy se hinta, hintalappu, eli ne teki, jäljittää ne tekijät ja, ja tekemään ne näkyviksi ja nostamaan ne esiin kansainvälisessä julkisuudessa. Ja tietysti yksittäisissä valtioina toimiminen ää, tuottaa paljon heikomman lopputuloksen kuin se, että siellä on sitten isoja. Isoja yhteisöjä, kuten Euroopan unioni tai NATO tai, tai, tai sitten vielä molemmat yhdessä niin takana. Ja nä, nä, tällaisia keissejä on jo, on jo nähty. Eli välineet pitää ottaa käyttöön kummallakin saralla, mutta kyllä se, se että et, et, kun tarkoituksena on ö, vaikuttaa meidän yhteiskuntia ja päästä ohjailemaan meidän, meidän päätöksentekoa, niin se, että se estetään ja pidetään huoli tosiaan, että kaikissa olosuhteissa tiedetään itse kuka kuka johtajat valtaa valitsee, eli että siellä ei ole ohjailuja, siellä ei vaalien alla pulpa, pulpahda esille ihan uutta aihetta, joka polarisoi meidän yhteiskuntaa ihan eri tavalla, vaikuttaa vaalien lopputulokseen tai jotain muuta, kasata, kasata jotain jonkun vanha sähköpostikirjeenvaihtoa kaiken kansan hmm. ihmeteltäväksi, vaikut, sillä tavalla vaikuteta jonkun ehdokkaan suosioon eli, eli okay konstit vaalien ohja ohjailemiseksi on moninaisia, meidän pitää tiedostaa ne ja, ja tota, sitten estää, estää, Ja tähän liittyy nimenomaan se käynnissä oleva keskustelu sosiaalisen median alustojen ö, vastuusta, ö, mikä, on se, mikä, on niiden vastuu siitä, että mitä siellä platformilla tapahtuu. Se on jännä, miten toi sosiaalisen median vaikuttaminen on niinku muuttanut keskustelukulttuuri mm. silleen. Siis nyt jos, aika niinku metatasolla jopa, koska mä huomasin alussa, siis ennen kuin tästä tiedettiin paljon, niin Niistä keskustelu käytiin tietämättä, että monet näistä saattaa olla trolleja. Ihan niin kuin täällä vaan provosoimassa kysymässä niin kuin provosoivia kysymyksiä tai jotenkin vaan sekoittamassa pakkaa yksinkertaisesti. Ja nyt, nyt, kun tästä tiedetään jo aika laajasti, moni joka osallistuu siellä kommentointiin tai ylipäätään niin kuin asioiden seuraamiseen, niin tiedostaa sen, että, että täällä niin kuin moni saattaa oikeasti olla trolli. tämä, niin tää, tää hahmo, jolla nyt ei välttämättä ole niin monta postausta, äh, tota, äh, saattaa olla jonkun niin kuin ihmisen luoma äh, profiili. Niin, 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 mutta siinä on, siinä on nyt niin kuin muodostunut sellainen uusi efekti, minkä olen huomannut, on se, että monet mielipiteet, tai niin näitä trolleja osoitetaan tosi usein, äh, niin kuin, tai niitä, niin, niin aletaan, äh, huomauttamaan. Se on niin, kuin, ihan, niin kuin tavallinen vastaus nykyään, että okei, okay, kiva trolli, joo okei, okay, okay, terkkuja sinne Pietariin tai <laughs> tämmöistä, mikä on tavallaan ihan siistiä just tämä, että, niin kuin, mm -hmm. että osoitetaan syylliset ulos, mutta sitten taas toisaalta, mistä me tiedetään, että ne on oikeasti trolleja? Koska ne on anonyymeja. Niin se, miten, miten tämä niinku, toinen metataso siihen, miten se vaikuttaa siihen keskusteluun netissä, että et, vaan se, että siellä on joku sekoittamassa pakkaa, niin se ei jotenkin ikinä lakkaa vaikuttamasta niihin tasoihin, mitkä, siihen, mitkä, mitkä kehittää sitä itse keskustelun piiriä. Se, se on tosi vaikea ongelma. Se on tosi vaikea ongelma. Se on tosi vaikea ongelma ja siinä sitten kohtaa myöskin se, että onhan se sosiaalisen median rooli niin kuitenkin madaltaa sitä, ö, sitä tota yhteiskunnallisen keskustelun osallistumisen kynnystä ö, niiltä maan hiljaisilta tai muilta, jotka ennen perinteisten kanavien aikana niin osallistunut mihinkään. Eli siltä tavalla voi ajatella demokratia niin demokratia- elivoimaisuuden kannalta tosi hyvä, että, että, on erilaisia keskusteluyhteyksiä, yhteisöjä, erilaisia välineitä kaikille saada oma äänensä jollakin tavalla kuuluviin. Mutta sitten on just se toinen puoli, että sitten sit niitä voidaan myöskin käyttää, käyttää tota, poliittisiin tarkoituksiin näitä kanavia. Ja, ja tota, et sananvapaus ja sananvapauden käyttö yhtäältä ja sitten, sitten tota, just, just nämä poliittiset kampanjat tai jotenkin ohjailut tarkoitusperät, että sitten tota, yhtäältä vahvistaa demokratiaa, mutta toisaalta voi tuoda demokratiaa nimenomaan iso haavoittuvuuden ja sitä kautta heikentää sitä. Mm, Tässä olisi varmaan hyvä niinku huomioida jonkinnäköinen medialukutaito, eikö vaan, että et kun esim. lukee, kun oli tämä Navalnin keissi mm. ja sitäkin ennen tota, tämä Sergei Skripal-tapaus, joka nyt ei sinänsä ole itsessään hybridivaikuttamista, mutta, mutta sitten tämä Kremlin lausunto sen jälkeen, missä puhuttiin, niinku niinku, tai, tai sitä löytyi todisteet. Niin kuin tietysti, että tämä on, tämä on, tehty ja tämä on tehty niin kuin tietoisesti niin kuin ihan niin kuin valtionhallinnon ylimmästä portaasta. Niin, niin musta vastaus oli joku, että, että, että siis Putin kiisti täysin tämän, että me ei, ei ole tehty tätä, mutta kun kysyttiin laajemmin, että, että mitä tapahtuisi, että, että, mitä niin, että niin ansaitsiksi niin että, ansaitsiksi, että joo, kaikki maanpetturi, kaikkia maanpettureita rangaistaan asianmukaisella tavalla. Ja sitten samalla toisessa lauseessa sanotaan, että ei me tehty mitään. Mutta sitten taas toisessa lauseessa sanotaan niin, niin, niin epäsuorasti suoraan kuin vai voi sanoa, että kyllä me tehtiin se. Niin sitten oli vielä se puhelu, missä anteeksi, että ei, ei, laitettu tarpeeksi myrkkyä. Niin se joo, se niin. uusin joo niin, kyllä. Niin, se, on, se, se sekoittaa silloin tätä pakkaa ja, ja näille hybridi ö, Uhille, niin niillä on tyypillisesti just tämmöinen hämmennys, mm. ö, sekasoron luominen, ö, vähän niin kuin kaoottisuus just, että, jotta ei tiedetä, ne valta- ja suhteet hämärtyy. Eli tällainen toiminta sillä tavalla just voidaan liittää siihen, että siihen sitten oikein pääsee niin käsiksi. Mm. Eli, eli voidaan esittää arvailuja, vahvoja epäilyjä, mutta ei vedenpitäviä todisteita, saatikka sitten, että joku, joku niin kuin ottaisi ja kantaisi vastuun jostain niin, niin tota, ne jää niinku auki ja sillä tavalla ne on jatkuvasti meidän keskuudessa ja, ja hämmentää tätä isoa kuvaa ja tätä asetelmaa. Kyllä. Niin ja Venäjän tapauksessa mä kuuntelin just semmoisen tappolista nimisen kirjan, jonka Heidi Blake on kirjoittanut just siitä, miten Putinin hallinto ja F, äh, FSB on suoraan tappanut tota, Lontooseen paineita oligarkkeja ja heidän, heidän avustajia entisiä FSB-agentteja ja, ja niin kun täysin kiistatta – tehnyt tän, ja tietenkään mitä ei ole myönnetty, niin tuntuu, että ei pelkästään näissä hybridiuhissa on, on niin tämä sama käytäntö, vaan, vaan menee ja kiistää suoraan kaiken, ja ehkä siinä tuli just aikaisemmin jo mieleen se kysymys, vaan että se, että me osoitetaan sormella ja tehdään tämä asia tietoiseksi, niin, niin se on varmasti niin todella hyvä, mutta se ei tunnu esimerkiksi Venäjän tapauksessa vaikuttavan yhtään mihinkään. Se tuntuu, että heitä ei kiinnosta se, onko se, onko se siitä kiinni, että me ei tehdä sitä tarpeeksi. Tosissaan tietenkin on maailman, kaiken maailman pakotteita ja asioita yritetään tehdä, mutta mut tota, tuntuu jotenkin, että Venäjä ei piittaa siitä, mitä, mitä esimerkiksi länsimaat heistä ajattelee päinvastoin. Se on vähän ehkä kahtiajakoinen. Se yhtä, Yhtäältä asiaa juuri näin, että tuntuu, että heillä on niin kuin vähän erilainen tämä näkökulma asioihin. Heidän järjestelmänsä, se autoritaarinen järjestelmä, se edellyttää vähän erilaista toimintatapaa. Se ikään kuin kannustaa heitä ö, ja, ja, myöskin sit sikäläisestä näkökulmasta voi olla, että sellaiset tietyt teot, joita me pidetään täysin e ei-oikeutettuna, epämoraalisina, e niin, e niin tota, nähdään kovinkin, tai, tai ne, ne, saa kannatusta, eli, eli tämmöinen suurvallan, e jossain vaiheessa oli semmoinen e oli mielipidekyselyjä, jotka osoitti, että venäläiset on kuitenkin pitää, pitää Putinin suurena saavutuksena sitä, että hän on nostanut Venäjän niin kuin tänne kansainvälisen politiikan paras valoihin. Hän on nostanut sen tänne suurten keskeisten toimijoiden, ö, toimijoiden keskuuteen. Niin sillä tavalla sitten tämä tarkoitus on pyhittänyt ne keinot, hmm. keinot, joilla sinne on nostettu, on nimenomaan on, on Ukraina, on, on tota, ase, ö, haavoittaminen ja, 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 ja sitten tietysti mitä, mitä tulee sitten tämmöiset jopa äärimmäiset ö, yksilöihin kohdistuvat keinot, eli, eli, eli se on... Ö, Eikö se, voisi myös niin. sanoa, että keinot on tavallaan osatarkoitusta siinäkin tapauksessa, että tavallaan niin nämä on niin kuin itsessäänkin asioita, mitä saatetaan arvostaa, ö, että, että aa, okei, sä, sä et kohtele näitä asioita silkkihanskain siistiä. Joo, to, se on ikävä sanoa, että että tota, Venäjällä ei ole niin niitä taloudellisia pelimerkkejä. Se, siis, se, se, mikä sillä on, niin sillä on niin vahva suurvallan ego ja sillä on vahva pyrkimys ö, suurvallaksi suurvaltojen joukkoon. Sillä on vahva pyrkimys saada niin kuin valtaa ö, ikään kuin suurvaltana, mikä sen näkökulmasta tarkoittaa myöskin ö, valtaa sen lähipiireihin, eli, eli, eli tämmöinen... Niin intressi, ö, vyöhyke. Ja, ja, eli, eli tuota, se haluaa sillä ne suurvallan niin edut, mutta sillä ei ole niitä, niitä perinteisiä suurvallan resursseja, eli, eli taloudellisia edellytyksiä. Silloin sotilaalliset, se on ydinasevalta ja silloin myöskin kuin sotilaallisia pelimerkkejä, mutta se mikä sitten Venäjän ikävällä tavalla nostaa tänne, tänne, suurvaltojen kerhoon on nimenomaan se häikäilemättömyys. Se häikäilemättömyys ja se, se ikään kuin halu ja kyky käyttää niitä, niitä, niitä sotilaallisia välineitä ja myöskin sitten näitä, näitä muita välineitä. Eli silloin se ei voi jättää ikään kuin, se, se ottaa sen roolin ja näkyvyyden ja se ei voi jättää sitten muita välin Miksi siitä? Mm. Eli se, se, se hakee silloin ne keinonsa, kun se tavoite on nimenomaan päästä siihen pieneen suurvaltojen kerhoon. Se on harmi, koska mausvereillä, muun Venäjä on siis on upea maa ja siis on upea paikka ja jotenkin niin siellä aistii semmoisen niin kun semmoiset niin kuin, niin kuin jonkunnäköisen kolhun tämmöiseen kansalliseen integriteettiin jollain tavalla, joka on, ja, ja toivoisin, kun sieltä on tullut niin paljon hienoa kirjallisuutta. Mä tunnen monta, niin kuin mun kaveri on venäläinen ja, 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 ja jotenkin niin se tuntuu vaan niin kuin aika suht läheiseltä paikalta, monella niin kuin rakkaallakin tavalla. Mutta sitten, että että et tämä on se, tämä on sitten se niin paikka, jolla on johonkin tavalla ajauduttu, ottamatta mitään vastuuta pois siis tietenkään, mutta niin kuin jollain tavalla sen, niin jos katsoo historiaa, niin ymmärtää, miten tähän tilanteeseen on ajauduttu siellä. Joo, ilma, ilman muuta, siellä, siellä niin näkee sen kyllä sen, ne, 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 tekijät, mutta, mutta niin kuin sanot, niin niitä ei millään tavalla pysty oikeuttaa. Eli pinta-alallisesti valtavan suuri valtio ja, ja, ja jota sitten jonkinlaisella johtamisjärjestelmällä täytyy pystyä hallitsemaan ilman, että, ilman, että tota, valta murenee, ilman, että valtio, valtio jakautuu. Ja, ja nyt sitten Putinin aikana on valittu tällainen järjestelmä, ja, ja kun se järjestelmä ei ikään kuin normaaliin demokraattisin keinoin pysty uudistumaan, tarjoamaan kansalaisille ö, kaikkia, mitä kansalaiset odottaa, niin sitten haetaan ne välineet muualta. Että aina helpompi osoittaa ulko, ulkopoliittisia saavutuksia, niin sitten ne kotimaiset epäkohdat ehkä tuntuu vähän pienemmiltä tai, tai, jää sinne taakse. Ja toki tietysti myös politiikan tutkijat tapaa sanoa, että se, se menetetyn imperiumin kaiho mm. on, on tota, jo, johtaa sitten tietysti myöskin omalaisensa. Politiikkaan, ikään kuin suurvaltapolitiikkaan ilman suurvaltaa. Niin, vähän niin kuin Britanniassa, mutta vähän eri tavalla. Vähän eri, Vähä eri välillä. Siellä se on vain niin vahvistunut sarkasmi. Se on onneksi vähän vähemmän tappavaa kuitenkin ainakin toistaiseksi. Kyllä, kiitos tästä keskustelusta. Kiitos paljon teille. Tämä oli tosi mielenkiintoista. Kiitos teille. Ja muistakaa, että Voitte itse vaikuttaa ainakin oman medialukutaitonne ja tietoturvaan, niin kommentoikaa alle, että mikä on jotain. No niin, Vili. Mä en keksinyt tähän <laughs> jaksoon mitään hyvää. Ottakaa kanava tilaukseen, palataan ensi jaksossa. Kiitos Kyllä. paljon. Mä moi moi. moi.